No niin. Viimeistään tässä vaiheessa ollaan nyt osan kaksi puolella, koska minusta tuntui, että on se nyt Grounds Gravits hyvä aloittaa vaikka osa kakkosella, koska ensimmäinen osa nyt on mennyt jo vähän aikaa. Täällä oven takana on Grounds Gravits viimeinen maverikki, ja nyt otetaan se DNA-varas lopullisesti kiinni, hän ei varasta tätä museosta enää yhtään mitään. Janmarotti on hänen heikkous. Karkotamme hänet suden korennoilla. Grounds Gravits, sinä olet se rauniovaras. Mitä sinä täällä teet? Vai, voi. Mitäs täällä on? Sehän on kapteeni X. Tämä on kauheaa. Miksi minun täytyy kohdata sinun kaltaisesi reploidi täällä? Olen nyt viisas reploidi ja anna minulle informaatiota Nightmaresta. Minä mieluummin kerään DNA-datat sinusta. Ei nyt mennyt ihan kieliopillisesti oikein kuitenkaan käännös, mutta kumminkin yritin parhaani. Saada se kuulostamaan mahdollisimman hyvältä. Jos Grounds Gravitsin ton sonta Giggareen tuhoaa, jossa on energiaa kuulla jostain kumman syystä, jos sen tuhoaa, niin hän tuo aina uuden. Ja meidän Giga-attäkki meni ohi, mun piti painaa kyllä Janmar-optiota. Sitten hän vetää, jos häntä ampuu tällä Janmar-optiolla. Ja sitten vaan hence and repeat, niin sanotusti. Ja hän tuo sitten aina isomman kokkareen, jos sen tuhoaa. Ja sitten hän ampuu sen. Ja sinne hän sanoo vielä, anteeksi! Älä heitä kakkaa päälleni. Sinne meni Grounds Gravits, sontiainen. Hän ei enää varastele mitään. Nyt olemme tuhonneet viimeisetkin maverit tästä pelistä. Ja nyt meidän täytyy vaan etsiä loput esineet tässä jakson 6 part 2. Jei! Now we must find all the remaining parts. Ja me saadaan häneltä semmoinen jännä ase nimeltä Ground Dash, eli mutta semmoinen sontakikkare, eli semmoinen kivipallo. Ja sitten Zero saa Sentsuisanin, joka on Whirling Crash Slash, eli pyörivä törmäysviilto. Ja Nightmare-efekti hänellä on tosiaankin Nightmare-kuutio, semmoinen tommonen metallinen kuutio, joka pystyy tuhoamaan ainoastaan tuolla Ground Dashilla. Me saatiin Utakoi Megami ja PL Player 98. Me saatiin Life Up XL. Ja Grounds Gravitsin myöskin tappoi. Olia. Häpeä. Meidän navigaattori saa kuitenkin tapella ton. Sekin nyt jotain. Peli jatkuu. Meidän täytyy mennä nytten. Tässä välissä voitaisiin hakea seuraavaksi tämä Blade Armorin viimeinen osanen, ja sitten me voidaan mennä takaisin Grounds Gravitsiin, ja sitten me käydään vielä Janmarkin extra raidillä. Joten lähdetään tänne Metal Shark Playerin tasoon, mennään Blade Armorilla sisään, ja me nähdään siellä kohdassa, mistä me pitää jatkaa vasemmalle, että me päästään sinne extra raidille. No niin. Tässä on Nightmare-kuutio, ja ne on Grounds Gravitsin tämmönen rasite, eli tämä Nightmare-efekti, ja Ground Dashillä, eli täällä sontakikkareilla ne tuhotaan. Ja sitten tuhotaan myöskin nämä tästä. Ja tämä on nyt se vaikein kohta tästä koko kohdasta, eli sun pitää mennä nopeasti huojan kiitos Beatsterin osalla, sä pääset tästä paljon helpommin, mutta luojan kiitos me päästiin tästä. Tässä on meidän extra reittimme, ja täällä on paljon näitä laatikoita edessä, mutta ne ei pitäisi olla meidän rasitteena kauheasti. Täällä on parit Nightmareet, ne voidaan tapattaa nopeasti. Ei alas! Mut luojan kiitos, me aloitetaan täältä, ja me ei tuonne ylös nyt enää voida spavnata. Miten nyt minä menin alas, kun minä selkeästi vedin tähän suuntaan? Ihme armori on Blade Armori. Lukas kaikki tähän, niin saadaan teistä oikein nätti potretti. Ei tullut yhdestäkään mitään. Nytten tarvitaan tätä aispurstia. Laitetaan se tuohon. Mut nää pitää tuhota ensin. Nää spavnaa uudestaan joka kerta. Nyt se pitää laittaa hyvin ja... Ei riittänyt meidän hyppy.
Jumper-parilla ehkä päästäis sinne, me voidaan kokeilla sitäkin. Mä en oo ihan sataa varma, että se onnistuu, mutta kummiskin. Zerollakin tonne pääsee, mutta tää on X-hommia, ei Zero tuota hae. Ja nyt tehdään giga-etäkki valmiiksi pois, että ei tapahdu mitään ylimääräistä jännää. Se oli siinä. Hypyllä päästiin paremmin. Siinä on Blade Shadow Armori kypäräosa. Annan silloin Armori Programmin Shadow Armori sieltä. Se on kypäräosa ja tällä pystyt... Mä en tiedä mitä sille pitäisi tehdä, mutta sillä nyt tekee jotain. Nyt meillä on Shadow Armori ja nyt mennään Extra Raidille. Ja voidaan sitten mennä tuolla Shadow Armorilla vaikka etsimään tuolta Ground Scarabitsille välistä nämä... tuo hard-tankki. Otetaan tämä tästä mukaan, ja tää on autoscrolli. Sitä tämä peli nimenomaan kaipasi, autoscrollia. Ja jos tuossa, jos huomasitte jakson 4 kohdalla, mä jätin sen armorin siihen korkeammalle kohdalle, elikkä toi prässi laskee tämän armorin projektiiliksi, elikkä siis niinku kentän osaksi, että se pysähtyy siihen, että siksi sä pääset sieltä kentän alkuvaiheesta helpommin. Tätä raid armoria sä et pysty koko matkan tuomaan, et pysty sitä tekemään, mutta apua! Tuolta tulee tommosiakin, elikkä armoria on pakko pitää, mutta suositeltavaa on. Ja kannattaa pitää Ground Dash valmiina tässä. Ground Dash siis voittaa Blaze Heathniksin. Elikkä Janmark voittaa Skaravitsin, Skaravits voittaa Heathniksin, Heathnix voittaa Wolfgangin, Wolfgang Turtloidin, Turtloidin Sharkplayerin, Sharkplayer voittaa Sheldonin ja Sheldon voittaa sitten Michinion ja Michinion Janmarkin. Siinä on heikkoudet sitten tässä pelissä. Niille, joita se nyt syvästi kiinnostaa. Kommentti, jos voisitte vastata kysymyksiin, että mitkä on teidän suosikki musiikit, maverkit, aseet ja kentät tässä X6-osesta. Voiko tässä olla suosit hyvää, kivaa kenttää, kun tää on niin surkea peli? Päästä minut pois täältä, kiitos. Ei sitä noin pitänyt tehdä. Please. Ei tämmöstä. Muistaakseni tässä on Reploidikin tässä matkan varrella, että pitää olla varovainen nimenomaan nyt, että... ettei tule ylimääräisiä casuality-kuolemia. Niitä minä en tässä levelissä nyt kaipaa. Apua, please! Ei! Miksi? Minä en päässyt tuosta kohtaa. Raid armorilla nyt ei nyt tarvita sitä. We do not need it. Jos mä kuolen uudestaan, niin sit mä skippaan siihen kohtaan, mihin mä kuolin, koska muuten menee turhaa jaksoaikaa hukkaan. Tämä jakso on muutenkin pitkä, koska tässä et sitä loput esine. Tässä osassa 2, jaksosta 6. Osa 7 tullaan jakamaan myös toiseen osaan ja mä en tiedä pistäänkö 8:inkin. Ehkä se kannattaa. Et loput jaksot 7 ja 8 tulee myös kahdessa osassa, koska X-Zero hoitaa hommat. Ja nekin on erilaisia katskeneineen päivineen siitä syystä. Yksi sontakikkare ei riittänyt kauas. Sillä on huono range. Miksi mä yritän jatkuvasti yrittää itsemurhaa tällä armorilla? Blade Armorin itsemurha-armori toisaalta nimeltään siis. Tää on aika kinkkinen armor, että sun pitää oikeesti tehdä näin. Ja tietenkin sä voit hieman ohjata sitä, että sä menee hirveän pitkälle. Mutta nyt on pakko pistää juoksuksi. Jättäkää minut rauhaan, jättäkää se Reploidi rauhaan sieltä, kiitos. Ei! Ei, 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 se tappoi sen! No, ei tää oo todellista, mä en rupee resettämään, mennään pois. Ei ole todellista. Sillä ei ollut tosiaankaan mitään tärkeää, elikkä meillä on kaikki tärkeät. Speedster ja Jumper part on ehdottoman tärkeä meidän elämien kannalta, joten
Siksi tämä 100% kategoria siis on jo epäonnistunut. Se epäonnistui Infinity Missionin jaksossa, eli kolmosjaksossa, joten syyttäkää minua. Eni prosent tästä tuli lopuksi. Long time no see, Axa. Dynamo, miksi sinä oot taas täällä? Nightmare-sielut, ne on hyviä. Ne on hyvää. Minä kerään sielut, mitä olet kerännyt? I won't let you. Olen tyhmä. Maistan sielujasi. Sinne meni. Perhanan Dynamo. Et sinä koskaan opi, et sinä minun sielujeni saa. Minä nostan ne minun rankkia, et minä saan lisää esineitä. En voi voittaa vieläkään. Heippa, X. Heippo. Sinne meni Metal Shark Playerin extra reitti, ja nyt meidän täytyy lähteä Krautskaravitsin levelin Shadow Armor X:llä. Etsitään nyt ne viimeisetkin osat sieltä, eli Hard Tankki. Sitä metsästetään nyt. Pelastettiin Toshia, Inaria. Saatiin Shock Bufferi ja Hyperdrive, ja saatiin Shadow Armori valmiiksi. Se on hyvä juttu, lähdetään sitten esittelemään vähän sitten, että minkälainen armori on kyseessä. Ja X ohittaa Zeron nyt pisteessä, koska X on jäänyt hieman parasvalojen ulkopuolelle tässä jaksojen välissä. Sitten Nightmare Effect on päällä, eli rautakuutiot on siellä. Me lähdetään Central Museumiin, laitetaan Shadow Armor X. Shadow Armor X. Ekas osassa voitettiin tosiaankin Wolfgang ja saatiin Blade Armor, ja tässä tokas osassa voitettiin Skaravitsa, saatiin Shadow Armorillekin. Hyvin samalla erilaisia thumbnaileja sitten tulee näkymään. Tämä on Shadow Armori, tää on siisti armori. Tosiaankin mä en voi käyttää erikoisaseita täällä tässä kentässä, mutta mä pystyn tosiaankin, mun täytäraattiversio on jäätävä miekka, mä mun tämmösiä jakautuvia luoteja. Mä pystyn hyppäämään kattoon, jos pystyn. Ja mä pystyn täältäkin ampumaan. Tälleen. Ja sitten mä pystyn myöskin katossa dashäämään myöskin, että sekin on mahdollista. Ja mun giga-attack on tämmönen pyörivä miekkaviltosarja, ja sitten mä voin käyttää vaan giga-attackia life recovery, eli mitään muuta mä en voi käyttää. Mä en pysty myöskään air dashäämään tällä armorilla, että sekin on mahdotonta. Oiskohan se tässä jo tämä meikäläisen etsimä? Nimittäin nää on uusia nämä hiivatin. Se taitaa olla tämä kenttä, ihmiset. Musta tuntuu, että se on tämä. Saatan jopa puhua palturia. Ja mä pystyn myöskin kävelemään piikkien päältä, eli ne eivät myöskään estä minua. Mun pitää nyt long jumpia, koska mä en pysty air dashäämään. Se on itse asiassa ongelma nyt, miten mä pääsen tonne. En mä pääse toiselle puolelle. Mä en pääse toiselle puolelle. Mun pitää lähteä. Mun täytyy vaihtaa armoria, sori. Abort the mission, vaihdetaan armoria, tullaan takaisin tänne. Noniin. Ei siellä loppujen lopuksi ollutkaan mitään uutta, joten mennään nyt Amazon-areaan tässä välissä, otetaan Blade Armor X. Lähdetään Janmarkin erikoisreitille katsomaan, että mitä siellä tapahtuu. Mitäs siellä nyt on oikein meneillään? Nimittäin se on siellä ylhäällä, oli semmonen kuilusysteemi, niin sieltä päästään katsomaan mitä siellä on. Ja Nightmare-efekti on tietääkseni pimeys taas, veikkaisin. Siitä tuntien, niin ainahan täällä on pimeää. Täällä on pimeää kuin en sano missä. Avaruudessa on yhtä pimeätä kuin täällä. Onnea metsästää itsensä vapaaksi tästä levelistä. Ja onpas bullshitti muuveja. Tonne ylös.
sitten täällä on Reploid, jota voidaan onneksi pelastaa. Yrittää sitten navigoida, mitä tässä edessä tapahtuu. Tää hieman avaa reittiä toi. Hieman avaa reittiä tämä Giga-Attackin käyttäminen. Ei sitten tällä ole mitään vaikutusta asiaan kenties. Hei! Anna sen olla, kiitos. Ja nytten menemme täältä hissiä alas ja muistaakseni tuohon kyllä. Siihen pitää pudota. Sä et pysty walljumpimaan tossa kohtaa ollenkaan, eli se on ihan turhaa yrittää. Ja täällä on pimeyttä, joten Jumala olkoon kanssamme tässä kentässä, mitä tässä pitääkään tehdä. No, en mä näe mitään. En mä nähnyt mitään. Kuten mä sanoin, tää on hirvein nightmare-efekti, mikä tässä pelissä on. Saman tien voisin katsojakysymyksen kysyä, mikä on teidän mielestä hirvein nightmare-efekti? Varmaan enemmistö sanoo tämä. Ei täällä ihan oikeesti näe mitään. Jos valokoilla voisi pikkasen heittää tuonne yhden kohdan puolelle, niin tämä olisi hauskaa, mutta ei! Miten tossakin näkee oikeesti? Ei tässä voi nähdä mitään. Ton mä voin nähdä, mutta voinko mä nähdä tämän? Huojan kiitos. Sitten täällä on vielä toinen tämmönen. Mantis. Tällä reitillä ei ole reploideita, mutta miten tossakin näkee mitään? Ihan oikeesti. Töiden pitää ylistää mua, jos mä vedän tän loppuun vielä näillä helteillä. Nyt mä muistan, että mä putosin. Nyt voidaan kokeilla tätä. Okei, nyt tuli pieni glitsi tässä kohtaa, elikkä tässä voi tulla semmonen glitsi, että toi toi isku voi epäonnistua ja sit X jää tolleen häilymään tohon noin hehkumaan silleen tyyliin. Yes, se oli siinä. Minä en epäonnistu enää. Se oli siinä. Tämä hirvein kohta tästä kentästä. Nyt mennään tappamaan Dynamo. Viimeisen kerran. Nyt meidän pitää enää etsiä hard-tankki. Oletko sinä elossa, Dynamo? Tää on niin typerää. Tästä kentästä pitäisi nimenomaan aloittaa, että niin sit tässä on järkeä. Näytät voivan hyvin, mutta näytät myös aika persistenttiseltä niin kuin ennen kuin suojelit. Kun minua suojeli Sigma. Mutta nyt minä olen ottanut kontrollin omasta elävästäni ja minä käytän Nightmareja. Dynamo, älä haskaa aikaa, niin lähde täältä. Se on niin simppeliä. Annappas Nightmare silloin tänne ja sitten mene takaisin. En varmasti mene tuohon pimeyteen enää. Ei enää uudestaan. Ei enää ikinä. Sinä kuolet. Minä grindaan sinusta, lypsään sinusta näitä Nightmare-sieluja. Sinne meni. Perskutaan Dynamo. Se oli siinä. Dynamoa emme näe enää ikinä. Tää on mun mun lupaus. Me ei nähdä Dynamoa enää koskaan. Tää on viimeinen kerta. Olet liian vahva. Tapaamme taaseks. Jenna. Emme koskaan. Hän ei näy X7 ja X8. Jos X9 tuotte Dynamon, niin ei herra isä sentään. Ja nyt me skippaamme siihen huoneeseen, josta me löydämme hard tankin.
Jantomi, Tahe ja Vahda löytyivät tänään ja heiltä ei saanut mitään, eli he olivat vain turhia. Lisärin antavia reploideja ja X nousee 3600 Nightmare-pisteeseen. X on OP. Zero ei niitä osia tarvitsevaa X. Sitten mennään takaisin ja lähdetään etsimään sitä hardtankkia neljännen kerran. No niin, tämä näyttää nyt siltä huoneelta, missä me ei ole vielä oltu. Ja nyt mä voisin soveltaa näitä tässä huoneessa näitä meidän täyteladattuja versioita, eli Janmar Option täyteladattu versio on tämä tämmönen raivokas räiskintä tällä näillä Janmar Option näillä kavereilla. Ja sitten seuraavaan aseeseen, eli tämä Iceburst täyteladattuna, se on tämmönen nyt se ei epäonnistunut, mutta siis tämä oli se tulimyrsky. Eli siis siitä tulee piikkejä, sen täytyy olla avoimessa tilassa ton yhden, että se onnistuu se. Sen täytyy olla avoimessa tilassa tämän yhden. Tässä siis tosiaankin tuli metalliset nämä Storm Eaglet. Tästä tulee jäätävä kivikokkara, joka lentää raivokkaasti tonne eteenpäin. Ja olisikohan mulla ankkureita vielä jäljellä? Noin. Ja putosin. Ikävä, mennään katsomaan vielä, jos se olisi se hardtankki sieltä vielä päädystä. Uskon, että se on siellä. Se näyttää nimittäin aika tutun näköiseltä huoneelta. Ja sitten täytyy ladattu Garchelli, eli Garchelli on tosiaankin tämä ase, millä voidaan suojella minun muniani. Mutta se on myös tämmönen simpukka-ase, joka sitten ampuu paikasta toiseen ja aikanaan lopettaa sitten, kun loppuu liikaa kuteja on käytetty. Ja tämä laseri oli tämä ylöspäin menevä laseri. Se tuhoaa kaikkiin vihollisiin paitsi Infinity Machinionin, koska se on sen ase. Mutta tosiaankin tätä me ei olla vielä saatu toimimaan, koska se nyt ei toimi, jos se ei ole avoimessa tilassa. Siinä on hardtankki. Tämä episodi voidaan päättää siihen, että voidaan aktivoida tämä. Miksi se nyt ei aktivoidu? Se glitsaa tämä muuvi muuten. Mutta täytyy tehdä se tuolla korridorissa, ehkä se silloin auttaa. Mut no niin, se oli X6:n esineet kerätty ja se oli hirveä reissu, mutta hirveä ravaaminen se oli, mutta luojan kiitos, saatiin se tehtyä. Nytten tämä on Icebursten täyteladattu versio. Voisitko toimia ihan oikeesti? Mä haluan näyttää sen katsojille. Miks et sä suostu toimimaan? Mä en nyt oikein ymmärrä. Tällahti! Mun dashista tulee! Joo! Elikkä siis tää aktivoituu päälle, mä syöksyn, niin täältä tulee näitä jääpalikoita tällä viivoja tälleen. Tosi hiisti. Toinen superliike. Mutta tämä episodi Mega Man X6:sta on tässä. Ensi kerralla lähdetään Gatein laboratorioon. Osassa 1 vedetään X:llä. Saatiin Haven ja Tsuki. Me saadaan Speedsteri osa, joten se kannatti täältä kerätä. Me nähdään ensi kerralla siis Gatein laboratorioon ensin X:llä, osassa se 1 ja osassa 2 mennään sitten Zerolla. Eli se on mun puolesta ihan sama kumman te katsotte, mutta on mielellään suositeltava katsoa molemmat, koska molemmilla on hieman erilaisuuksia heidän finaaleveli etenemisessään. Joten me nähdään ensi kerralla seuraavassa X6-jaksossa, jos on mun puolesta. Mor, Jens!